Hyvää huomenta, arvoisat katsojat. Tässä kävin vähän asioilla ja sitten muutama ratikka pitää kuvata. Täällä on ihan älyttömän liukas. Tässä on kyllä laitettu hiekkaa sinne tänne, mutta kyllä siinä saa varovainen olla. Varsinkin kun mun meni tuossa hektisessä lähetyksessä, niin toi yksi varmas on ihan musta. Ei se murtunut ole, mutta miellyttävän kipeä, sanotaanko se näin, jos sen haluaa näin ilmaista. Ja hirveän monta ratikkaa piti tänään ottaa, täällä on vähän liian liukasta tähän hommaan. Eli tässä nyt jokunen pitää pakkomielteisesti ottaa ja sen jälkeen sitten kuntosalille nöyryyttää itteensä. Ja ja kiitoksen myöskin Timelessille kanavan aktiivisesta tukemisesta. Sillä saa taas muutaman maitopurkin hankittu. Mutta ei näistä maitohommista enempää. Eli toivon mukaan saisi tästä pikaseen muutaman ratikan, niin ei tästä tarvitse painaa nappia. Niin sen jälkeen voisi kuntosali lähteä tosiaan vähän pörräämään, pyörimään. Eli tämmöistä aamua, reipasta aamua liukkaassa kelissä.